No niin, tervetuloa tänne mukaan tänne Taimaan Huahiniin Smart House 2, jossa aiotaan nyt viettää sellainen vähän pidennetty eläkeläisloma. Tässä me ollaan nyt tässä meidän yhteisissä tiloissa. Tässähän on siis taloja. Tuolla näkyy palmujen takana niin tällaisia taloja, joita on rakennettu varmaan joku 340. Mä en ole ihan laskenut paljon, kun niitä on aidatun alueen sisällä, mutta tässä on kuitenkin tällainen yhteinen tila, missä voidaan myöskin viettää aikaa, ja tässä on sitten jumppasalia ja muuta tällaista ajanvietemahdollisuutta. Me ei olla sitä paljon harrastettu, mutta joskus on uitun matkaa tuossa isossa altaassa. Mutta mennään tarkemmin katsomaan, että missä me sitten asustellaan. Sisätiloissa, jossa vietetään lähinnä pimeään aikaa, koska muuten viihdytään kyllä niin paljon tuolla ulkoilmassa, jota mennään kohta katsoa tarkemmin. Mutta sen verran tästä, että tämä on tämmöinen avoin tila, olohuone, keittiöyhdistelmä. Täällä löytyy kaikin puolin varustettunakin, eli mistään ei ole puutetta. Koneita on, laitteita on, tiskikoneita myöten ja jääkaappipakastinta ja niin päin pois. Mutta katsotaan vähän jossa vietetään aikaa ihan niin kuin kotonakin. Pehmeät, mukavat sohvat ja sitten meidän oma Netflix-liittymä käy täällä, ihan toimii täällä, ja vähän oudoksuttiin ensin tämä järkyttävän iso telkkari, mutta nyt me ollaan ajateltu, että tällainen kyllä pitää saada kotiinkin. Että oliko siinä 74 tuumaa kokoa. Se tekee kyllä telkkarin katsomisen ihan erilaiseksi kuin mihin ollaan totuttu. Tämä on tällainen mun mielestäni todella toimiva väljä tila. Ei todellakaan tarvitse väistellä huonekaluja, kun liikkuu. Eli perinteiseen hotellihuoneeseen niin hyvinkin erilaista elämää pystyy viettämään. Tästä päästään sitten tänne makkariosastolle, josta valittiin sitten tämä ensimmäinen tästä itsellemme, josta pääsee mukavasti suoraan tähän etuterassille, missä syödään yleensä aamupala. Täällä on myös sitten oma kylppäriosasto, niin kuin kaikissa näissä makkareissa, mitä tässä talossa on. Moni ehkä ihmettelee, että miksi me kieltäydyttiin tästä makkarista, ja varmaan vähän itsekin. Mutta jotenkin maalaispojalle ehkä pikkusen ylellinen siihen, mihin ollaan elämässämme totuttu. Joten tämä jäi nyt sitten tyhjäksi. Ja tässä on sitten tämä takaterassi, jossa pääasiassa vietetään päiväaikaa, kun ei olla missään reissussa, kaupassa, kylillä eikä muuallakaan. Niin ei tuolla sisätiloissa paljon vitsi olla, koska täällä on näinkin hyvät nämä tilat, missä viettää aikaa. Eikä kylmä tule kyllä. Että välillä sitten täytyy virkistää pulahtamalla tähän altaaseen.
Tää on tämmönen 10 metrin allas, jossa meillä on tapana uida sellainen 200 metriä ennen aamupalaa, niin saa vähän verenkierron liikkeelle ja sitä kautta myös päästään hereille, mutta ihan toimiva ja riittävä kokonaisuus. Tuossa tien toisella puolellahan on semmoinen yhteisallas, jonne saa mennä, niin se on huomattavasti pitempi, mutta kyllä tässäkin tämä matkauinti tulee ihan hyvin hoidettua. Ja tästä päästään sitten tänne meidän takapihalle, missä voi vaikka harjoitella chippilyöntejä ennen seuraavan aamun täällä on ihan samanlainen kuin koti-Suomessakin. Siisti ja pehmeä. Ei ole mitään köttiäisiä eikä örkkejä. Ihan turvallinen liikuskella. Ja tämmönen pääpiirteittäin on nyt sitten meillä koti tässä pari kuukautta. Ja jos se aika menee hyvin, niin voi olla, että palataan tänne taas ensi vuonna, jos ei aika tule liian pitkäksi.